ykkösluokkalaisia ja tervetuloa meidän koodaustunnille. Onko teillä ykkösluokkalaisia mitään aavistusta, mitä tämä koodaus voisi olla? Huikeita tyyppejä. Te olette koodannut nyt parisen vuotta. Joo. Sanokas, kuka teidät ja Eeva-Liisan opetti koodaamaan? Semmonen Pirjo Suhonen. Ihanko totta? Joo. Onko se huikea tyyppi? On ihan todella mukava. Hei, musta oli tosi hienoa, että ne koodauksen oppitunnin ne liitutaulukirjoitukset, ne säilyi tosi pitkään teidän luokassa. Joo, niin säilyi. Ja eikö se ollut ihan niinku tänne siirtotiloihin asti? Joo, oli. Joo, oli. Joo. Oli. Joo, kyllä. Kyllä ehkä kerran pyyhittiin pois, mutta me kirjoitettiin ne takaisin. Niin me kirjoitettiin ne takaisin, kun me ei ollut opettaja alkuyksystä. Noin kakkosiin. Okei. Okay. Ainakin vuoden. Joo. Miksi te päätitte säilyttää? Koska no, ne oli niin hyvä. Ne oli kiva näköisiä. Muisti siitä, että niin, se oli hyvä muisto. Näin kiva muisto. Oli hyvä muisto siitä. Ja sitten kun mä jätin ne ohjeet teille toistettaviksi, niin oliko se helppo ottaa haltuun? Oli. Joo, oli. Oli. Joo, joo. Oli. Menikö teillä kauan ennen kuin se harjoitteli? No ei. No, ei. Ei mulla ainakaan siinä omassa. Aika helposti opittiin kaikki nopeasti. Joo. Ei välttämättä edes aluksi tiedetty, mikä on koodaaminen, mutta sitten kun sä tulit, niin se oli kiva oppia. Koulussa opiskellaan matematiikkaa, mutta eihän kaikki silti tule matematiikkaa, eikä tarvitkaan tulla. Me opetellaan koulussa myös koodaamissa, mutta kaikissa ei tule koodareita, eikä tarvitse tulla. Mutta se on silti hyvä taito osata. Ja on kiva opettaa isompiakin. Miten ne otti teidän vastaan? Oliko ne vähän sillä, että hei come on, vai oliko ne ihan sillä, että hei siistiä? No, ekaan ei ihan tajunnut sitä, mutta sitten kun oltiin vähän aikaa tehtyneet, niin sitten ne osasi sitä aika hyvin. Niin, niiden mielestä oli ainakin hauskaa, että me opetettiin niillä sitä ja ne tykkäs siis. Niin. Joo. Mahtista. Hei, mikä koodauksessa on parasta? Muiden opettaminen. Joo, ja se opettaminen. Ja sitten kun saa itse niinku ohjelmoi sitä ja niinku tietää, että mitä haluaa tehdä ja sitten saa tehdä siitä niinku omanlaisen. Ja auttaa niinku muiden opettamiseen, että saa sen koodin toimimaan, niin saa niin. Joo. Okei. Tuolla näkyy tolleen, että 1 plus 1 olisi 3, mutta eihän se oikeasti ole. Niin mitä, olisiko teillä mitään ideaa, mitä se voisi oikein tarkoittaa? Aleksi? Se on 2. No niin onkin. No, se siinä onkin just, että miksi tuo lukee, että se on 3? Olisiko kellään mitään ajatusta? No, joku vitosista voi selittää. Nilo. No, seksi, koska kun laittaa päät yhteen, niin sitten tulee vielä niinku yksi viisas pää, niin sit se on niinku yhdessä vaiheessa. No niin, vähän niinku, että 3, niinku 2 ihmistä yhdessä tekee töitä, niin se on vähän niinku 3 ihmistä. Hei, mitä sitten siinä koodauksen opetuksessa on parasta? Se, kun näkee, että kaikki oppii sitä ja ne tykkää siitä, että me ollaan oikeasti opetettu jotain. Ja ne tykkää siitä, se on se superkiva nähdä niinku onnistumisen iloa, niin se on kiva. Hei, mitä te tykkäsitte siitä, kun te opetitte niille yrittäjille? Se oli ihan superhienoa, että aiko sille opetettiin. Se oli, sit niinku, se oli vähän erilainen kokemus, kun ei tarvinnut niin paljon opettaa. Ja sitten oli vähän sellaisia erityisiäkin henkilöitä, esimerkiksi itse opetin kaupunginjohtajaa. Eipä. Oliko se hyvä koodaava? Oli se, aiko, ei tarvinnut paljon. Eikö? Joo, joo. Ja sitten kun ne kuitenkin aikuisia, niin se oli ihan superkiva, että me opetettiin 10-vuotiaat opetettiin niitä koodaamaan, niin se on ihan superhienoa. Oliko teillä jotain haasteellista tässä, kun te otitte tuon tuntisuunnitelman haltuun? Että älä hermostu. Ei saa hermostua, ole oma itsensä ja vetää se silleen ilolle eikä hermostuneesti. Niin, ja ei se haittaa vaikka kerralla menisi pieleen, kunhan vaan ajattelee ja no, sitten miettii, että onnistun tässä jossain kohtaa kuitenkin. Ja sitten voi aina pyytää kaveriltakin. Niinhän se aina ensimmäisellä kertaa. Niin on. Tai voi rauhassa. Niin ja sit ei tunne silleen, että mut pakotetaan tähän, vaan niin kuin vetää silleen, että itsekin haluaa opettaa muita. Niin. Joo. Pari kertaa kun se opetti muille, niin sit se niinku itsekin rupesi valmistua. Niin, että niinku tajus, että mitä se oikeasti tehdään. Onks teillä jonkun vanhempi innostunut muukin kuin? Mun iskäauto, se on ihan kiinnostunut siitä ja se näin, että tämä on ihan hieno. No mun pikkuveli innostui, kun mä näytin sille se peli, niin se innostui ja se pelasi sillä yhdessä kohtaa melkein koko ajan. Ja mun äiti on niinku, se on luokanopettaja, niin se opetti, niin kun mä kerroin siitä, niin se on opettanut niillekin vähän sitä. Ihan mieletöntä! Ja tää mun pikkuveli, ketä me nyt opetetaan, se on tällä luokalla. Joo, ja sen mä oon kertonut sille siitä, niin sekin on kokeillut sitä. Työtä se vaatii, mutta kyllä se, sit kun sen oppii, niin se on tosi kivaa. Helppoa. Tulee tuolta näin ja sen pitäisi kääntyä tonne päin. Pitääkö sillä kääntyä ton vai ton? Joo. Nyt se voi
pistää. Se on